Jättämä on toinen päivä on alkanut mukavasti ja tästä parkkipaikan ohi lipuu tapahtumapaikalle väkeä tasaisena virtana. Moni on ihmetellyt tätä laitetta, joka näyttää lähinnä ehkä savustuspöntö ja riksan sekoitukselta. Mulla on seurana tässä Risto Huurno ja Juho Pösilö Pöysti. Mikä tää laite oikein on? Tää on 3D-kamera obscura ja liikkuva versio, mobiiliversio, eli voi ottaa matkalle mukaan. Kaksi ihmistä voi mennä tuonne sisälle ja me työnnetään sitä polkupyörillä, eli ihmiset on ikään kuin liikkuvan 3D-kameran sisällä. Et heillä on sitä 3D-lasit päässä ja näkee tämän todellisuuden ylös-alasi 3-ulotteisen. Mistä tämä idea tähän rakentamiseen on syntynyt? Tämä on lähtenyt siitä, kun ollaan aikaisemmin tehty vanhoista elokuvafilmin kantolaukuista tehtyjä kamera obscura taloja, jos voisi näin sanoa, rakennuksia. Ja sitten niin kuin Meksikossa vuosi sitten, tämä oli vähän niin kuin plan B, että tehtiin eka versio tästä polkupyörästä, kun ei Meksikossa saatukaan niitä kantolaukkuja niin nopeasti kuin oltaisiin tarvittu, niin tästä tuli sitten niin kuin, tämä kehittyi jotenkin kummallisesti sitten niin kuin, niiden niin kuin rakennustaloprojektin myötä. Ja siis meidän niin kuin tämä taiteilija kollektiivin nimi on Kinobox Obscura, ja tämä Kinobox tulee nimestä tämä laukkujen filmikopioiden valmistajan niin kuin brändi oli Kinobox, mutta nyttemmin kun elokuvateatterissa näytetään niin kuin videoita. Tässä nyt ei ole just sitä logoa, mutta niin kuin, että nämä on Kinoboxeja ihan trademarkiltaan. Ja sitten niin kuin näitä me ollaan, saatiin Suomen 184 viimeistä boksia, josta rakennettiin ekaa kertaa sitten se semmoinen niin kuin talomainen kamera obscura. Markkinoitiin sitä silloinkin 3D:nä, mutta ei nyt ihan toteutuksena ehkä, mutta nyt tämä toimii 3D. Tämä on kehitystyötä, jatkuvaa kehitystyötä. Kyllä, ihan, siis nyt on jo 3 vuotta jatkettu tätä kehittämistä, about. Ja nyt ollaan niin kuin tämän hetken niin kuin huipulla 3D-kamera obscuroissa maailmassa, voisin sanoa. Kyllä, ehkä jopa maailman ainoa 3D-kamera obscura. Et en tiedä, onko tehty niin kuin aikaisemmin.